Löydettiin aika hyvä. Tää on kuitenkin sama hinta kuin se, mutta tossa oli 4 parempi noista atsit. 4 paremmat noista atsit. Ja tossakin on 82 niitä, joku. Tai mä en tiedä, että tietääkö kaikki niitä Yle Luonto. Tämä... Ei kun tää me raidataan kyllä. 550. Tää on semmonen raidikohde, ettei mitään rajaa. Halakki. Niin tänne siinä voi, on ihan hyvä hinta kans. Tänne spämmimme, että tätä halakilla. Mennään raidaamaan huolella. Halutaanko me halakki? Tää on kyllä triggeröityy ihan varmasti. Tänne vaan raidia nyt huolella. 550 tommosta kordista. Kirjoittakaa vaan raidia. Kuitenkin varmaan 500 saa aika paljon kaikkea niinku ton tasosta. Mun mielestä Parkkovi, minkä mä ostin, niin se oli 500. Okei, nyt Lukas PvP, raid, humi, raid, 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 ok. Selvä. Eiks tää oikeesti trikki? Okei, kyllä tää on vähän trikkeröity. En mä tuu Kouvola klaaniin. Ei hae, no, tervetuloa. Tervetuloa vaan. Okei, tää raidi on kyllä tosi hyvä mun mielestä. Aha. Hei, laitaas tänne. Raidi! No ei me kyllä Destiny nyt pelata, sori vaan. Voitais sen jälkeen käydä vielä tussa. Tämmönen... Ei oo mitään niin, hyvää. Täällä on tämmönen... Yre... Gekko. Yre, yle. Viirupöllö. Aha. Eli, tää on tämmönen viirupöllöstriimi. Siinä on 558 kortti. Adolf Hitler. Ok. No, hyvin nousi katsojat. 24 samaaikais katsojaa. Iistari, miten menee? Hyvin menee. Imee sinähän vaan Destiny. Hei, kiitoksia. Joku keho meitsiä hyväksi striimaajaksi. Siis jollakin ei niinku oikeesti oo parempaa tekemistä kuin tulee ollaan kauhealla possalla tänne ja että raid, raid, raid. Mut mikäs siinä? Siis joku... Mä en nyt ymmärrä mitä meinas joku ihme raidi. Et joku YouTubettaja vaan heitti, että menkää tonne noin ja heittäkää spämmiä. No siis no varmaan hauskaa, jos on tommonen mukamas julkis. Niin tota noin, tulit tänne Pekonin raidin takia, mutta tämähän on oikeesti hyvä stream. No tää, mä en oo vielä päässyt oikein vetää mitään.